kovasti Sennaa, mutta sen jälkeen sitten uusintalähdön jälkeen Schumacher on pitänyt tuon ykköspaikkansa lähestulkoon koko ajan suvereenisesti. Schumacher, Larini, Häkkinen, Wendlinger on vielä. Ja 2,9 sekuntia viimeiselle kierrokselle. 2,9 sekuntia on ero, kun Häkkinen, Wendlinger lähtevät viimeiselle kierrokselle. Schumacher tulee jo maaliin. Takana kaiken kaikkiaan 40 Grand Prixtä. Tämä on 41. Hän huiskuttaa iloisesti. Kolmas perättäinen kilpailu tällä kaudella. Ja ensimmäisenä ruutulipulle. Nikola Larini tulee sieltä toiseksi, jos tulee. 55 sekuntia on vielä kestettävä. Siellä tulee Larini. Pääseekö hän ruutulipulle? Hän on tuuraamassa Jean Alesia. Tällä numerolla 27. Keken kilpakumppani DTM-sarjasta, ei siis tiimikaveri, vaan kilpakumppani DTM-sarjasta. Ajanut lähestulkoon joka viikonloppu raskaita kilpailuja ja tuo nyt Ferrarin hopeaa pallille, niin kuin viime kilpailussa Japanissa Berger teki samanlaisen rohkean urotyön. Ferrari jälleen ottamassa hopeaa, mutta mikä hienointa, suomalainen Mika Häkkinen komeasti ottamassa kolmannen tilan. Sieltä tulee Larini maaliin, mutta missä näkyy Mika Häkkinen? Eroa oli heidän välillään 18 sekuntia. Missä on Mika Häkkinen? Toivottavasti ohjaaja näyttää. Toivottavasti ohjaaja näyttää, jos ei, niin minä ainakin kurkin täältä puoliruomista ulos ikkunasta. Sieltä tulee Mika Häkkinen. Hienoa, hyvä Suomi. Mika Häkkinen ottaa kolmannen tilan ja pronssitilan Suomeen. Tämä oli monille vedonlyöjille taatusti yllätys. Ainakin täkäläisille suomalaistoimittajille, jotka eivät alkuunkaan uskoneet. Emme kuitenkaan puhu itsestämme. Uskoneet Mikan suoritukseen, mutta nyt se on nähty. Larini tuulettaa, Schumacher tuulettaa, Mika Häkkinen tuulettaa näiden kuvien ulkopuolella. Ja suuri taakka on pudonnut McLaren johtohenkilöiden, Peugeotin johtajiston, moottorisuunnittelijoiden, kaikkien sydämeltä. Se on totta. Ensimmäinen huippusijoitus on saavutettu kolmannessa MM-osakilpailussa.